Nimi on Ville Valtonen ja Neptorilla toimin kehitysjohtajana, vastaan meidän kehityksestä ja laadusta. Tänään minua on siunattu tämmöisellä otsikolla kuin liiketoimintajärjestelmien jatkuvuus, tietojen varmistaminen ja disaster recovery. Kenen on vastuu, kuka maksaa ja miten hallita riskit. Varsin mielenkiintoista. Ja omasta taustasta sen verran, tietysti voisi mainita, että mä oon vähän reilu 2 vuotta ollut Neptorilla ja tulin alalle 80-luvulla COBOL-koodaajana ja sen jälkeen tehnyt IT-alalla kaikkea, mitä melkein ikinä voi tehdä. Ei siitä sen enempää. Kuinka monelle on ennestään tuttua asiaa liiketoimintajärjestelmien jatkuvuussuunnittelu tai jatkuvuudesta puhuminen? Hyvä, täällä on. Toivon mukaan tästä tulee teille vähän lisää ajateltavaa sitten, siihen pyrin tässä. Otsikko oli varsin mielenkiintoinen ja pitkä. Mä jain sitten agendalle tämän 3 osaan, eli liiketoimintajärjestelmien jatkuvuussuunnitteluun. Puhun siitä vähän, että mitä se pitää sisällään, mitä siinä pitäisi huomioida ja pyrin herättämään teissä ajatuksia ja kysymyksiä, joita sitten huomenna töissä kysytte, kun pääsette sinne. Tietojen varmistamisesta ja disaster recoverysta ja sitten vähän miten hallita riskit ja kenen sitten on vastuu. Tässä oli hyvä puheenvuoro tuossa Akilla lounaan jälkeen, missä puhuttiin IT:n ja liiketoiminnan välistä keskustelusta ja siellä puhuttiin, että liiketoiminta olettaa, että IT tekee jotain. Mä kehotan tekemään sopimuksia yhdessä, että sovitaan, että miten tehdään, mitkä on raja-arvot. Siitä vähän tässä myöhemmin. Ja tosiaan kalvoja näytti olevan 22. Heti tähän alkuun mä haluaisin tätä terminologiaa muutamalla kalvolla tarkentaa, että kun puhutaan jatkuvuussuunnittelusta, niin se usein sekoitetaan käytettävyyteen. Ja käytettävyydellä minä tarkoitan sitä, että parannetaan niitä järjestelmien käytettävyyttä, tehdään klusterointeja, konesalien kahdennuksia, raideja ja muuta. Jatkuvuussuunnitelma on sitten jotain muuta. Jatkuvuussuunnitelmassa varaudutaan kohtaamaan odottamaton vakava häiriö. Eli kun nämä toimenpiteet niin käytettävyyden parantamiseksi ei ole niin tuottanut tai sitten sitä, mitä halutaan, ja onkin kohdattu nyt sitten se tilanne, että mikään ei toimi tai se järjestelmä ei toimi, niin mitä sitten tehdään? Tätä on siis jatkuvuussuunnittelu. Ruvettiin 4 vuotta sitten kehittämään ITS-rakennetta sillä meiningillä, että kun se kaatuu, niin miten se saadaan mahdollisimman nopeasti ylös? Mm-hmm. Miten me varmistetaan, että se saadaan turvallisesti nopeasti ylös? Siitä tuli yllättävän käytettävä. Se ei hirveästi kaatu. Joo, te käytettävyyttä paransitte. Me lähdette siitä liikkeelle, miten me saadaan se ylös, kun se on kaatunut, niin yllättäen se ei kaadukaan. Joo, hyvä. Joo. Me sivutaan tätä asiaa tässä hetkellä. Siis jatkuvuussuunnitelman haasteena on se, että me varaudutaan kuvitteellisiin tilanteisiin ja silloin kun se ongelma tulee, niin se ei koskaan tule sellaisena, kun me ollaan niin varauduttu, että se tulee. Se tulee vähän sen kaltaisena aina, mutta se ei koskaan tule, että jos me ollaan tehty jotkut ohjeet johonkin tilanteeseen, sitä tilannetta ei koskaan tule sellaisena, että me voitaisiin sitä ohjetta noudattaa niin kuin rivi riviltä. Tämä on se niin kuin suurin haaste tässä asiassa. Ja häiriöiden keskeytys, tilanteiden hallinta ei voi perustua siis ennalta laadittuihin ohjeisiin, vaan siihen ajantasaiseen tilannekuvan. Että se pitää olla niin kuin hanskassa. Että kun jotain tapahtuu, niin meillä pitää olla niin kuin kyky luoda se tilannekuva siitä, että mitkä on ne vaihtoehdot nyt. Meillä on jotain suunnitelmia olemassa, mitä me niistä ruvetaan käyttämään. Miten vakava se häiriö on. Eli häiriötilanteessa operatiivinen toiminta perustuu tilannekuvan muodostuskykyyn, jonka perusteella päätökset tehdään. Ja siis jatkuvuussuunnitelma kiteytetään yhdellä lauseella, että epävarmuutta ei voi hallita, mutta sen voi oppia kohtaamaan. No, vähän terminologiaa. Järjestelmien olotiloista niin jaetaan sitten 3 olotilaan. Meillä on normaaliolot, normaaliolojen häiriötilanteet ja sitten meillä on poikkeusolot. Normaalioloissa tietysti kaikki toimii oikein hyvin, kyllä ei mitään valittamista, IT on hyvällä tuulella ja liiketoiminta on tyytyväinen. Ja sitten on normaaliolojen häiriötilanteet. No milloin on häiriö? Se on tietysti helppo asia, on off-tilanne, että jos järjestelmä ei toimi ollenkaan, niin silloin on jossain häiriö. Mutta voihan se olla häiriö silloinkin, kun järjestelmä toimii hitaasti, mutta milloin se toimii hitaasti. Ja sitten on poikkeusolot. Tuossa mainittiin jo
itse sanoisin, että poikkeusoloja on semmoiset tilanteet, kun se kaivinkone on nyt kaivannut sen kuidun siitä nousun ylös poikki sieltä ja tämmöinen asia, että mihin itse ei voi vaikuttaa. Että se tapahtuu joskus, mutta siihenkin voi varautua. Me voidaan miettiä, että mitä me silloin tehtäisiin. Tietysti luonnonkatastrofit Suomessa, niin nyt harvemmin on myrsky. Nyt kaatelee vähän puita ja sähköt menee silloin tällöin poikki, mutta tämmöiset on sitten poikkeusoloja. Ja jatkuvuussuunnittelun kannalta niin sitten nämä suunnitelmat, mitä ne on, tämä toipumissuunnitelma, kun siitä puhun, niin se tarkoittaa nyt sitten normaaliolojen niin kuin häiriötilanteiden, että miten siitä häiriötilanteesta toivutaan. Nyt tässä mainitsit justiin tämän. Tämä toipumissuunnitelma koskee sen järjestelmän takaisin pystyyn saattamista. Me voidaan niissä toipumissuunnitelmissa varautua erilaisiin tilanteisiin. Eli esimerkiksi, sanotaan nyt sitten alustapalvelimesta, niin se kanta on vaan sekaisin, eli kannan palautus voisi olla yksi. Toinen voi olla, että OS menee rikki, jolla meitä ollaan varauduttu, että koko palvelin palautetaan ja sitten kannat päälle ja mitä siinä pitää tehdä. Näitä voi olla useita siis, mutta koskee sitä yhtä järjestelmää. Sitten meillä on jatkuvuussuunnitelma. No se kattaa nyt sitten normaaliolot ja normaaliolojen häiriötilanteet. Ja katsotaan tuo seuraavaa. Ei katsotakaan. Ja normaalioloissa, niin kun meillä jatkuvuussuunnitelmaa tehdään, niin siellä myös huomioidaan niin valvonta-asiat. Me valvotaan sitä järjestelmää. Me ollaan määritelty jotkut raja-arvot valvonnalle, että kun järjestelmä rupeaa olemaan hidas, miten se nyt sitten määritellään, niin me saadaan siitä heti ilmoituksia. Meillä on ehkä automatiikkaa, joka korjaa sen. Ei sitä häiriötä edes tule, tai se on tosi lyhyt. Meillä on backupit olemassa. Me valvotaan, että ne backupit toimii. Me tehdään määräajoin testejä, että sieltä saadaan niin kuin takaisin niitä asioita. Sitten meillä on, mä toivotaan vähän vielä tarkennan tuossa eteenpäin, kun mennään niin edellä. Sitten meillä on poikkeusoloja varten valmiussuunnitelma tosiaan, että se yleensä pitää sisällään sitten tiedottamista ja mietitään, että miten tiedotetaan sitten, että kun kaikki on rikki. Ja sitten kun kaiken kattava suunnitelma on sitten varautumissuunnitelma. No tuossa mä puhun nyt tässä esityksessä vaan tästä jatkuvuussuunnitelmasta. Poikkeusoloista mulla on yksi slaidi, mutta mä en siihen sen enempää puutu, enkä niin kuin siitä varautumissuunnitelmasta sen enempää. Et tässä on nyt tämä terminologia, eli toipumissuunnitelma ja jatkuvuussuunnitelma, normaaliolot ja häiriötilanteet. Ja tosiaan toipumissuunnitelma, niin siellä varaudutaan järjestelmäkohtaisilla toipumissuunnitelmilla niihin häiriöihin. Otetaan kantaa, miten järjestelmä saadaan takaisin toimintakuntoon. Esimerkiksi nämä palauttamiseen liittyvät asiat. Nyt jos jollain tulee keskeyttävää tai kysyttävää tai kommentoitavaa, niin keskeyttäkää vaan tässä matkan varrella. Jatkuvuussuunnitelman tarkoitus on siis taata järjestelmän ja sen toimintojen jatkuvuus sekä normaalioloissa että häiriötilanteissa. Tarkoittaa riskien hallintaa, uhkien tunnistamista ja sitä kautta sitten käytettävyyden parantamista, myöskin valvontaa, laadun varmistusta, tietoturvallisuutta. Tätä kaikkea me tehdään, vaikka niin kuin mitään häiriötä olisikaan siellä. No, tarkoitus ja tehtävät, että miten tätä nyt sitten, että meillä jatkuvuussuunnitelma on, niin mitä sen pitää sitten sisällään. Niin okei, meidän pitää määritellä järjestelmien käytettävyysvaatimukset. No IT-hän tätä ei voi tehdä, tähän pitäisi tulla liiketoiminnalta. Että milloin järjestelmässä on häiriö tai milloin siinä on vika, tai ainakin se, että kuinka kauan se saa olla pois käytettävistä. Sekin on jo hyvä, tai siis itse asiassa aika oleellinen asia tietää. Näitä kun on liiketoiminnalta kysytty, niin liiketoimintahan yleensä ilmoittaa, että okei, 2 tuntia maksi. Kaikissa tapauksissa ei 2 tuntia kauempaa. No, kellään ei semmoisia prosesseja ja varautumissuunnitelmia ja toipumissuunnitelmia, että kaikissa tapauksissa 2 tunnissa olisi järjestelmät päällä. Joo, tietysti kun lähdetään konesaleja kahdentamaan ja kaikkea tehdään sen käytettävyyden eteen, niin ehkä siihen voidaan jopa päästäkin. Milloin järjestelmässä on häiriö? No, kaupan kassa. Ruokakaupassa menette lauantaina ruokakauppaan markettiin ja rupeatte latoa tavaroita siihen hihnalle, niin jos se ottaa vastaan 5 sekunnin välein niitä viivakoodeja, niin onko siinä silloin häiriö teidän mielestä? Tulisi aika pitkät jonot. Kaikilla ihmisillä on lauantaina 100 artikkelia ja
5 metriä jonoa ja 5 sekunnin välein kuuluu pip. Pip. Tämä on hyvä määritellä kanssa, milloin siinä on häiriö. No, riskienhallinnalla pyritään tosiaan ehkäisemään häiriöt, parantaa sen järjestelmän toimintaa, käytettävyyttä. Ja sitten, mikä tärkeintä, niin on nämä sovitut toimintatavat häiriön aikaiseen toimintaan. Ja tämä nyt tarkoittaa nimenomaan sitä liiketoiminnan osuutta tässä asiassa. Että jos järjestelmä ei ole käytettävissä, tai on todettu, että siinä on häiriö sellainen, että sitä järjestelmää ei voi käyttää, niin miten se liiketoiminta toimii siinä tilanteessa? Nyt täytyy ymmärtää se, että siinä järjestelmässä itsessään ei tarvitse olla mitään fyysistä vikaa. Se voi olla, että se alusta ja kaikki toimii hyvin, mutta esimerkiksi autentikointi ei toimi. Se vika voi olla jossain muualla, mutta se estää sen järjestelmän toimimisen. Niin kuin esimerkkinä. Miten silloin liiketoiminta toimii? Järjestelmä ei ole käytettävissä. Siitä tulee vähän myöhemmin lisää. Ja sitten myös suunnitelma tai toimintatapa normaalioloihin paluuseen. Tuosta 4. kohdasta vielä, että sovitut toimintatavat häiriön aikaiseen toimintaan, niin tuosta ajatellaan, että esimerkiksi Suomessa meidän viimeisessä lehdessä on tästä muuten artikkeli, kun lukekaa siitä lisää sitten, niin luotsaustoiminta Suomessa, niin niille tulee 80 tilausta tai luotsaustoimitusta tulee vuorokaudessa, 247 toimintaa ja siellä on nämä prosessit on kunnossa ja varauduttu näihin ja tosiaan, että vähän nyt muunneltua totuutta kerron, mutta esimerkkinä, niin kuin, että idea tulee selville, niin siellä kun järjestelmä tulee se tilanne, että ei toimi, niin siellä sitten kynä ja paperi otetaan tilauksia vastaan. Ja niillä on sitten toinen tapa, millä ne pystyy näkemään se, että mitkä on ne tilaukset, jotka pitäisi toimittaa. Ja ne pystyy toimimaan sillä 8 tuntia. Ilman järjestelmää toiminnassa, niin ne pystyy tuottamaan sitä palvelua, mitä ne on luvanneet tehdä. Ja nyt kysymys on siitä, että heillä on sovitut toimintatavat tuohon häiriön aikaiseen toimintaan. Ja sitten myös suunnitelman tai toimintatapa normaalioloihin paluisen. Kun järjestelmä on takaisin käytettävissä, okei. No milloin siis kaikilla on hirveä kasa paperia vieressä, milloin se syötetään takaisin sinne järjestelmään? Sekin pitää huomioida. Kuka sen tekee ja milloin aikavälillä, että ne saadaan sinne järjestelmään. No nyt tämä sama sitten vähän visuaalisessa muodossa. Mä tykkään animaatiosta. Eli meillä on nyt järjestelmä tässä ja haluttu toiminnan taso, kaikki on onnellisia siinä. Eli meillä on normaali olot nyt sitten. Tulee häiriötilanne. Nyt tuli häiriötilanne. Mikä nyt siis tosiaankin on tärkeää, niin pitää pystyä analysoimaan se tilanne, luomaan se tilannekuva, että miten vakava riski on. Me tiedetään nyt, kun meillä on ne toipumissuunnitelmat olevassa, useampikin ehkä, että kuinka kauan niiden toimeenpano, jos niille poluille viedään, että okei, toi vie 4 tuntia, toi 8 ja toi 16 tuntia. Kaikissa omat lieveilmiönsä ja muuten. Sitten pitäisi, kun se analysointi on tehty ja luotu se tilannekuva siitä, että mikä on homman nimi, mitä vaihtoehtoja, mitä mahdollisuuksia, mitä uhkia, niin jonkun pitäisi tehdä päätös, miten tehdään. No voiko se olla IT? Ei voi. Se on se liiketoiminnan järjestelmän omistaja. Sen takia on tärkeää, että jokaiselle järjestelmälle löytyy se omistaja, joka tekee sitten sen päätöksen, että miten tässä nyt edetään. IT sitten lähtee tekemään sen suunnitelman mukaan sitten, tai sen valinnan mukaan, että mitä siellä on lähty, niin se sitten ottaa hommat hoitaakseen. Ja sitten meillä on tosiaan se tapahtumanhallinta, jolla nyt tarkoitetaan sitä, että lähdetään tekemään niitä palautuksia, tai mikä nyt se suunnitelma oli, mikä sitten tuossa päätettiin, että lähdetään toteuttamaan. Ja siinä aikana sitten se liiketoiminta niin sitten ottaa niitä tilauksia vastaan puhelimella ja kirjoittaa ruutupaperille, tai miten nyt se suunnitelma ikinä onkaan. Ops, väärä nuoli. Ja sitten tilanne normalisoituu ja toipuminen alkaa, eli nyt puretaan sitten tilaukset paperilta sinne järjestelmiin jossain kohtaa sen suunnitelman mukaisesti, mikä meillä on siinä jatkuvuussuunnitelmassa. No mitäs jos ei meillä mitään ole tehtynä, niin kyllä se aika surkea se tilanne on. Tulee ihan varmaan tehtyä vääriä päätöksiä ainakin siinä kohtaa. Hirveästi hätäiltyy, jos ei meillä jatkuvuussuunnitelmaa sille järjestelmällä on laadittu. Kun ongelma on, että mitä tehdään. Jos vaihtoehtoja on monta, niin ei varmaan tulla valitsemaan sitä parasta. Koska meillä ei ole
Meillä ei ole mitään niin kuin dataa, meillä ei ole mitään niin kuin konkretiaa, millä me tehdään toi päätöksenteko. Me ei olla varauduttu tähän. No poikkeusoloista nyt tämä yksi kalvo, tästä nyt ei hirveän paljon enempää edes kerrottavaa ole, mutta tosiaan niin aina voi sattua jotain, niin kuin mihin nämä toipumissuunnitelmat ja jatkuvuussuunnitelmat ei vaan pure. Ja siihenkin voi varautua sitten, mietitään, että miten tiedotetaan. Yhdessä firmassa, joka oli tosi korkeassa talossa, niin siellä se tiedottamispläni oli se, että okei, lähdetään siitä, että järjestelmät ei toimi, niin ne hissien oveen sisällä ja ulkopuolelle niin kirjoitti sitten lappuja, että mistä saa lisäinfoa. Jos sisäiset järjestelmät ei toimi, niin ne oli varautunut siihen, että jos netti toimii, niin pääsee ulos talosta ainakin, ja siellä on sitten saitti, mistä löytyy ohjeita ja tilannetietoa. Kaikkea voi miettiä etukäteen, ei maksa paljon. Paljon helpompi toimia niin kuin koko yrityksen siinä poikkeusolossa sitten. No, riskien eliminointi, vakuuttaminen. Vakuuttamista tulee vähän myöhemmin lisää. Ja sopimuksellinen ennakointi. Nämä tuli esimerkkejä vaan huoltosopimukset laitteille, varalaitteita, tämän kaltaisia asioita. Niin niillä voidaan niin kuin jotenkin varautua tämmöisiin poikkeusoloihin. Disaster recovery palveluna. Järjestelmäkohtaisesti. Nyt on pakollinen mainospuheenvuoro. Meiltä tätä saa. Ja siirrytään seuraavaan aiheeseen niin kuin aasisillalla. Nevtor tuottaa tämmöistä Nevtor 365 Disaster Recovery-palvelua, eli siis liiketoimintajärjestelmille. Ja se on ensisijaisesti tarkoitettu sellaisille asiakkaille, joilla on omaa kapasiteettia tai konesalia, siis, josta sitä palvelua tuotetaan. Ja siinä asiakas varautuu siihen, että tulee siis joku tämmöinen odottamaton häiriö, siis vakava tilanne konesalissa, joka estää sen palvelun käytettävyyden, siis käyttämisen, mikä ikinä se sitten onkaan. Ja tämä idea tässä on se, eli häiriötilanteessa niin nämä palvelimet sitten, ne palautetaan meidän kapasiteettiin, josta sitten asiakas ja asiakkaan niin kuin nämä käyttäjät sitten käyttää niitä järjestelmiä. Ja tässä sama sitten kuvilla. Tämä perustuu tähän meidän palvelin etävarmistuspalveluun, johon me ollaan sitten liitetty tämmöinen Disaster Recovery lisäpalvelu. Hyödyt asiakkaalle tästä palvelusta on tietysti, että kriittisten järjestelmien nopea toimiminen tai toipuminen me luvataan ihan SLA:t näille, jopa 2-4 tuntiin asti per järjestelmä. Liippuu vähän tietysti datan määrästä ja asioista, niin päästään todella kovaan niin kuin SLA:han. Ei investointia, jos siirtyy kokonaan varmistuksissa tähän pilvivarmistukseen, niin ei niin kuin omiin backup-järjestelmiin tarvitse niin kuin investoida. Ei toisaalta niin kuin toiseen konesaliin. Ehkä kahdennetulle konesalille tämä ei vielä ole niin kuin vaihtoehto kyllä. Et kriittisten liiketoimintajärjestelmien niin kuin, niiden häiriöiden varalle niin tästä on. No, kaikista niistä palvelimista, jotka tämän piiriin otetaan, niin tässä niistä luodaan ihan yksiselitteiset, niin kuin meilläkin nämä palautumisprosessit, ja me annetaan ihan aika siitä, että paljonko se, minuutin tarkkuudelta, paljonko sitten minkäkin palvelu ja palvelun kohdalla tämä palautumisaika on, että se on järjestelmä niin kuin käyttäjien käytettävissä. Ei kaikkea, lähes kaikkea. No ei nyt lupaa liikoja, että jotain IBM, jotain AS400 siinä ei kyllä vaikeaa. Mutta joo, Windows-palvelut kaikki, joo, Linuxit kyllä. Miten varmistetaan, että se data on siellä sellaista, että sitä voi käyttää, jos se kaatuu siellä asiakkaalla, niin sen hetkinen data ei jos se saa peilottua. No, joo, ei sitä peilotakaan. Tätä voi tehdä, mä en nyt lähde tätä avaamaan tässä kohtaa, voidaan puhua täällä lisää, että no, me voidaan tehdä, tämä perustuu siihen, että tehdään varmistuksia tietyllä syklillä. Meillä full backupia voidaan tehdä vaikka tunnin välein. Ja sitten kun asiakkaalla tapahtuu jotain, se vaikka huomaa, että Herra Jumala, että nyt on data korruptoitunut, pitää palata pitää taaksepäin palata. Sitten vaan kysytään, että montaks tuntia? 4 tuntia. No sitten sen hetken tilanne saadaan sitten ylös sieltä. Eli siis mehän voitaisiin peilata kahta järjestelmää, mutta sen huono puoli on se, että jos se data esimerkiksi korruptoituu, niin sitten se on, mitä sä sitten teet?
Ihan sama, onko sulla kahdennettu konesali vai mikä sulla on, niin ei ole. Sitten on kahdennettu tietoliikenne ja Niin. Joo. Ja siitä kun asiakas ilmoittaa, niin 4 tunnin vastaajalla, siis 4 tuntia voidaan tietyissä tapauksissa, useimmissa tapauksissa luvata, että järjestelmät on käytettävissä jo. No joo, meillä on tähän liittyen tämä Case FinPilot, eli luotsaus, jotka on nyt luotsausta niin kuin merialueella ja Saimaalla tekee 247, niin he käyttävät tätä jo ja ovat sitä itse asiassa testanneetkin jo ihan käytännössä. Meidän lehdessä on siitä vähän lisää tästä keissistä, jos haluatte lukea siitä. Käytännössä heidän luotsauksen välitysjärjestelmä, sähköposti ja pari muuta järjestelmää, Active Directory jotain, niin kaikki nämä tulee niin kuin heille tietyssä ajassa, joka on itse asiassa aika nopea. Niin ei ole väliä, niiden oma konesali, jos menee täysin alas, niin oma tietoliikenne, niin käyttäjät menee kotiin tai jonnekin, mistä ne pääsee nettiin. Ja tietyn ajan puitteissa ne pääsee käyttämään niitä järjestelmiä. Kuulostaa aika uskomattomalle, mutta on ihan totta. No joo, varmistamisesta ja disaster recoverysta, niin nyt tässä on puhuttu näistä pilvipalveluista, ja tämä tekeekin niin kuin vähän lisää kulmakerrointa tähän asiaan. Tämä on hyvä juttu, että jos me ostetaan sitä IaaSia kapasiteettia, oli se Windows Azure tai missä tahansa muualla niin kuin oman kapasiteetin jatkoksi, niin että mihin sitä sitten pitäisi backupata loppujen lopuksi. Jos se backuppaus tapahtuu sinne samaan paikkaan, missä IaaS on, ja sitten tapahtuu jotain siinä välillä, niin miten se disaster recovery? Ei sulla ole mitään, mistä sä teet sitä palautumista. Asia, joka kannattaa miettiä kyllä kanssa. Ja harvat on sitä itse asiassa miettineetkään. Mä kuulin tuossa, mä en ollut tällä salissa, mutta kuulin siinä aamun avauspuheenvuorossa, että joku kysyi, että no joo, että se liittyy siihen Microsoftin Azureen ja siihen backuppaumiseen ja sitten niihin vastuihin kanssa. Yksi hyvä kysymys muuten on kanssa se, että ei tässä kohtaa ole. Että joo, että jos siinä kapasiteetissa on joku. Ei, anteeksi, mä puhun tästä myöhemmin, se liittyy näihin vakuutuksiin. Joo, eli pilvessä oleva tieto, että jos se on IaaS-palvelu ja meillä on itse siellä niin ne omat palvelimet ja sovellukset päällä, niin tosiaan, miten varaudutaan näihin häiriötilanteisiin ja sen hallintaan silloin. Että silloin on tärkeää, että se data on jossain, missä se on käytettävissä, jos se paikka, jossa se data ja palvelu on rikki, niin mikä se pläni sitten on. Sitten ollaan täysin sen armoilla, että se palvelun tuottaja saa joskus sen käyntiin. Miten hallita riskit ja kenen on vastuu? Kenen vastuulla on teidän mielestä tämän jatkuvuus, että liiketoimintajärjestelmästä on jatkuvuussuunnitelma? Onko se IT-vastuulla? Se on liiketoiminnan vastuulla? Joo. Kuinka moni tietää tai on siinä uskossa, että niin kuin omassa yrityksessä niin kuin liiketoimintajärjestelmien jatkuvuussuunnitelmat on ihan oikeasti kunnossa? Puoliksi, joo. Muistaakseni oli edustaa IT:tä vaan liiketoimintaa tai johtoa. Joo. No miksi näin on, niin tähän johtuu yleensä siitä, että joko liiketoiminta ei ymmärrä tätä, ne pistää pään pensaaseen, elää uskossa, että ei mitään tapahdu, tai sitten ne olettaa, että IT hoitaa kaiken hyvin. Huonoja vaihtoehtoja kaikki, mutta näinhän se vissiin on. Joo. Liikejohdolta kysyttiin, että mitkä on tärkeimmät tietojärjestelmät. Ja sieltä tulee kaiken maailman sähköpostia ja tiettyyn SQL-kantaa. Sitten kysyttiin, että kukas vastaa AD:sta. Sitten tuli syvä hiljaisuus, mikä on AD. Eli tavallaan tässä on se taso, jossa keskustellaan. Olet ihan oikeassa tässä. Siis perinteisesti tämä meneekin niin, että IT hoitaa kyllä sen, että tämä perusinfrastruktuuri, Active Directory, verkkotulostus, tämmöiset, ne toimii ja ne on niin kuin huolehdittu ja niissä niin kuin tämmöiset jonkunlaiset jatkuvuussuunnitelmat edes on olemassa, mutta sitten kun puhutaan liiketoimintajärjestelmistä, jotka tuovat sen rahan taloon, niin no niistäpä sitten puuttuukin. Ikävä kyllä. Joo, no riskit.
kun jatkuvuussuunnitelmaa tehdään, niin siellä tietysti kartoitetaan nämä uhat ja riskit. Se on oleellinen asia, että me saadaan sitä käytettävyyttä parannettua ja sitä uhkaa sitä kautta niin kuin sen toteutumismahdollisuutta pienemmäksi. No, me voidaan sitten eliminoida ja asioita ja tosiaan käytettävyyden parantaminen ja sitten vakuuttaminen. Siis on olemassa siis tämmöistä keskeytymisturvavakuutus, jota niin kuin siis sä voit ostaa niin omille IT-palveluille tälle. Kuka tietää, että tämmöistä olisi, niin kuin, että teillä olisi käytössä? Hyvä. 2% viittasi. Täällähän pystytään niin kuin varautumaan siihen, että tähän kattaa niin kuin, jopa niin kuin liiketoiminnalla aiheutuvia niin kuin menetyksiä, tällaiset vakuutukset. Ja tämä on äärimmäisen tärkeää, että jos ostatte niin kuin kapasiteettipalvelua esimerkiksi nyt vaikka meiltä, niin että siellä toimittajalla on myös sitten nämä vakuutukset kunnossa. No, pitää ymmärtää, että no kenes vastuulla tämä on, joo. Pitäisi itse ottaa näitä keskeytymisturvavakuutuksia? Ei. Liiketoiminta? Ei. No se on yleensä talousosasto sitten, joka näitä ottaa, jos ottaa. En mä tiedä miksi. Vai onko jollain kokemuksia? Kysykääpä huomenna, kun menette, että onko teillä vakuutuksia, miksi ei ole ja kenen vastuulla. Keskeytymisturva kattaa yleensä aika paljon itse asiassa, mutta siihen liittyy vähän haasteita, joista mä kerron hetken päästä. No sitten on tietysti rikkoutumista ja tulipaloja ja tämmöisiä, näähän yleensä on katettuna. Tässä on ihan siis tosi esimerkki tältä vuodelta. Juhannuksen alusviikko, asiakas, oma järjestelmä omassa konesalissa ja tietysti lomat päällä ja IT-päällikkö oli paikalla ja jotain henkilöitä siellä. Ja avainhenkilöt oli tässä tapauksessa pois, sillä ei ole sinänsä merkitystä tässä asiassa, mutta mitä se rupesi tapahtumaan, niin yhtäkkiä virtuaalikoneita rupesi häviämään. Tjup. Niitä vaan hävisi. Mitä ihmettä tapahtuu? Meni ihan hetki aikaa, niin joo, kyllä se toimii. Näyttää täällä vaan erilaisille. Niin, meni toisenkin noodin koneet alas ja yhtäkkiä hävisi noin alustakoneekin tuolta ja asiaa kun ruvettiin tutkimaan sitten, että mistä sitten asiakas sitten hankki konsulttiapua tähän, että tutkimme mitä missä on. Että noi hostit ei enää käynnistynyt ollenkaan, ei mitään tapahtunut niille ja todettiin sitten kun oltiin asiaa hieman aikaa tutkittu, että levyjärjestelmässäkin niin kaikki data on korruptoitunut. Tämä on ihan totta. Mitäs lähtisitte tekemään? Lomalle. Joo. No joo, kyllä tässä mietittiin vaihtoehtoja ja kaikkea, sivusta seurasin kyllä. Ja tietysti se oli suuri houkutus, että rakennetaan se äkkiä uudestaan tänne, mutta kun me ei pystytty eliminoimaan, tässä ei ole merkitystä sillä, että minkä merkkisiä laitteita tässä oli, sillä ei ole tässä storyssa mitään merkitystä. Mutta edustajat oli paikalla tutkimassa ja kaikki totesivat, että ei ole vaan vikaa missään. Että siis mistään ei ole savuja tullut ulos. Ja no, siinä kuitenkin sitten se analyysi, sitten osa laitteista lähti ihan jonnekin tehtaalle tai jonnekin laboratorioon, missä niitä tutkittiin lisää. Ja ilmeisesti oli niin, että tässä oli jonkunlainen ongelma jonkun hostin, firmwaren ja jonkun, onko Risto täällä? Mikä ihme siinä oli, en muista. No joo, ei tarvitse. Jotain siinä oli tämmöistä, mutta kummallista. Risto oli tätä katsomassa lähempää meillä ja auttoi asiakasta, niin kun hänellä sitä osaamista nyt taustastaan johtuen oli. Niin, no, todennäköisesti siinä oli siis softapohjan ongelma. Nyt kun puhutaan virtualisoinnista, niin käyttävyyden kannaltahan kaikkihan on yleensä maksimi. Meillä on kahdennetut paperit, siellä on kaikki on kahdennettu. Että niin kuin, käytettävyyden kannaltahan kaikki on niin kuin aivan maksimaalista. Mutta silloin kun jotain tapahtuu niin kuin softan kanssa, niin se on niin kuin ikävä juttu. Se on niin kuin vaikea jälkikäteen sitten
niin kuin osoittaa, että missä se vika oli. Ja tässä nyt oli tilanne se, että tuota laitteistoa ei voinut hyödyntää enää, koska emme tiedetty, missä vika on. Paha paikka. No onneksi asiakas sitten sille järjestyi tosi nopeasti, lähestulkoon vastaava laitteisto sitten saatiin sinne toimitettua vuokralle ja saatiin sitten rakennettua sitä. Ja järjestelmät sitten, liiketoimintajärjestelmät, olisikohan siinä mennyt sitten 3-4 päivää, niin siellä rupesi jo asioita toimimaan ja töitä tehtiin niin kuin ihan ympäri vuorokauden. Ja no ei se mitään, siis asiakkaalla oli keskeytymisturvavakuutus, joka siis kattaa siis kaiken tämän työn, jota siis jouduttiin tekemään tähän, laitteistovuokrat nyt kun se osti uudet ostaa ja tämmöisiä. Ja nyt en tarkkaan tiedä, oliko siinä jotain liiketoiminnalle jotain, mitä se sinne korvasi, mutta sesonki oli päällä tällä asiakkaalla. No, tähän tuli tarkistaa vakuutuksen kattavuus. Tässä niin kun juttu oli nyt kuitenkin, se on päättynyt jo, että vakuutus ei korvannut mitään. Kun tämä juttu on nyt semmoinen, ne on niin vanhoja nämä vakuutukset, että siellä on niin kuin kirjattu, varaudutaan semmoisia asioita, että jostain pitää tulla siis savua. Pitää olla fyysisesti jonkun rikki. Ja nyt kun me eletään virtuaalimaailmassa, niin kyllä se todennäköisin paikka nyt sitten on, että siellä joku ihan oikeasti niin kuin softapuolella niin kuin ei toimikaan niin kuin pitäisi, ja siitä aiheutuu se ongelma. Et jos teillä nyt on näitä keskeytysturvavakuutuksia tai millä nimellä nyt menee, niin kannattaa tsekata ne, että mitä siellä lukee. No, mä en sanonut tota. Ihan mielenkiintoista vaan, että miten heille sitten palautustoimi, että oliko siinä mitään ongelmia, minkälaisia järjestelmiä heille siitä oli? No niillä onneksi siellä oli onneksi varmistus, jolla varmistuksesta hoidettiin, oli fyysinen laite. Toinen fyysinen laite oli kulunvalvonta, mitään muuta ei ollutkaan, että onneksi ei sovet toimi siellä. Että, niin kuin sanoin, kauan siinä meni aikaa ja paljon piti tehdä. Viimeinen kalvo, en tiedä paljon kelloa, mutta tähän tämä nyt loppuu. Jatkuvuussuunnitelma, jos haluatte nyt käynnistää sen, niin tässä on niin kuin, että miten tästä nyt sitten pääsisi eteenpäin, niin tietysti, että saatte tähän liiketoiminnan mukaan, niin ihan hyväksi tavaksi on osoittautunut se, että teette omalta kannaltanne, niin kuin IT tekee niin kuin niistä liiketoimintajärjestelmiä, niin kuin ne toipumissuunnitelmat. Jos niitä on useita, niin teette siitä, että siitä vaiheessa, kun liiketoiminta sanoo, että nyt pitäisi tehdä palautus, niin mittaatte se, että kauaksi aikaa menee. Että okei, siis pahimmassa tapauksessa, niin mitä nyt sitten arvioitte, tai jopa teette sen, niin sanotte, että se on 20 tuntia, tai sanotaan 10 tuntia, siitä kun sanotte meille. Ja menette viemään sen lapun sitten liiketoimintaan, että hei, että jos jotain sattuu, niin muuten pahimmassa tapauksessa teette 10 tuntia käytä mitään. Yhtäkkiä se rahaa rupeaa tuleenkin jo eri tavalla, että järjestelmien niin kuin, ei käytettävyyden parantamiseen ehkä niinkään, vaan että nämä asiat laitettaisiin niin kuin kuntoon ja ruvettaisiin näitä asioita tekemään. Otettaisiin näin vakavammin näihin asioihin. Eli tunnistetaan kriittiset liiketoimintaprosessit ja järjestelmät, määritelmään järjestelmien sallitut käyttökatkosajat ja järjestelmien omistajat. Tämä on se, mitä liiketoiminnan pitäisi antaa. Tunnistaa järjestelmiin vaikuttavat häiriöt, riskit, uhat. Analysoida niiden vaikutus, todennäköisyys, eliminoidaan, varaudutaan, vakuutetaan, käytettävyyttä parannetaan, näin. Ja vaiheessa 2 sitten niin luoda ne toipumissuunnitelmat, ne vastaa niitä vaatimuksia. Ja tarvitaan ehkä lisää tekniikkaa, jotain, en tiedä mitä siinä tulee, mutta vaiheessa 1 me saadaan niin kuin tavallaan, tehdään se sopimus sen liiketoiminnan kanssa niistä pelisäännöistä. Kummakin ymmärtää, että toisella on vaatimuksia ja että toinen pystyy sitten tuottamaan niin kuin sitä palvelua niihin vaatimuksiin vastaten. Ja sitten tietysti sitä täytyy ylläpitää, se on ihan siihen oma mallinsa sitten, eli katsotaan, että backupit menee ja katsotaan, että ne valvonnat oikeasti on siellä ja toimii jotain, simuloidaan vähän tilanteita ja tämmöistä. Tässä. Kysymyksiä? Juu, minä kiitän osaltani.